Äi, kävin suihkussa, olen alasti ja kuvaan videohyllyä, kuten normaali suomalainen aikuinen mies tekee lauantai-iltapäiväisen. Katsotaas, mitäs tässä on. Tästä tuli muuten Videospace-paitoja, tuli sitten jouluksi tonne, noi on lähdössä tonne videoaittaa, viiden tähden leffadivariin. Tässä mun Helge-mission on tässä kesken ja siellä on Tomilta tullut X-rated sarjakuva, ei sarjakuva, kun fansinen näköispainos. Tässä on mun Alien-vitriini, siellä on Ronald Reaganikin ja huonosti käyttäydyt miehet. Jostain syystä Aliens puuttuu. Mistähän se mahtaa johtua? Sitten hyllyä, oi. Täällä on ensin Canon Groupit on täällä ylhäällä, oi teloittaja. Se olisi kyllä kuulunut tähän videoon, mutta mä oon sen esitellyt monta kertaa. Samoin kuin suoraa toimintaa, se olisi kuulunut tähän videoon, mutta ei mennä siihen nyt. Siitä puuttuu joku elokuva. Star Warsit, Imperiumin vastaiskut, Stardotsit, Lötkönyöt löytyy. Ne on käsitelty mun ohjelmassa varmaan useimman kerran. Ei niistä puhuta sitten. Siinä on kaikenlaista, kuten hornankujaa ja kaikkea kivaa. Sitten meillä on kärpäsiä, on siellä ja kaikki, jes. Sitten täällä oli, hei kattokaa, siellä on Kovat jätkät 2, Koston, Hime, Hervanta, Homicide on täällä ja kaikkea tommosta dyönä. Sitten meillä on Alfa Panoraamat on siinä, ui Kannibaalien polttouhrit ja Kersantti V, nykyajan Mad Max. Meinasin pistää videoon, mutta en nyt sit pistä. Sitten meillä on täällä Imperial Entertainment ja Bino. Sitten meillä on täällä, oi, tappajahaita. Tässä on vähän tämmöisiä teemoja. Eli tässä on tappajahait, poltergeisti, psykot. Sitten ei ole mitään teemaa enää. Sitten meillä on täällä Rambot, väkivallan viholliset. Ja Beverly Hills Kyttä, Maniac, mielipuolikyttä, Beverly Hills Kyttä, kummisetä. Sitten meillä on tää rajuushylly, kuoletten armeija, veristä synttäriä, Nightmare ja Koston enkeli. Näitä mä oon monesti puhunut. Ne olisi kyllä videomatskua, mutta en tiedä sitten, tai siis tähän ohjelmaan matskua. Ihmissuttakin löytyy, Scanners. Sitten sitä puuttuu Vino-Pino, mihinkään ne on hävinnyt sitten. Sitten tässä oli hei Star-videot, oi että, tässä on The Thing löytyy, vanha Thing, sieltä löytyy Poor White Trash 2 ja kaikkea hyvää. Täällä oli ylhäällä oli näitä tämmöisiä Esselten uudehkoja myyntikasetteja sitten. Niin ja kuinka voin unohtaa Euroopan Visionin viherkantisia, siinähän niitä on koko joukko. Joo. Sitten täällä oli tämmöiset merkittävät Warner Brosit, Manaajat, Friday the 13th, Asfalttisoturia, Death Race 2 000. Kyllä. Ihan kivoja, juu. Hei, ja ui, Transworld Video. Ohjelmoituja lihaksia, Master Blasteria, Sleepaway Campia, noiduttua Eliminatorsia. Sinä nimeät, minulta löytyy. Sitten meillä on tässä, on punakantista näitä, tietysti Papilloni löytyy, Enter the Ninja löytyy, punakantiset R-videot, tässä oli tää R-video, tämmönen R-video, Video International, siellä on Fredin painajaisia, Nightmare on Elm Street, ja sitten hei, tässä on kaikki OVC sitten, mä puhun noista myöhemmin sitten. Sitten meillä on dollarivideot siinä. Muutama puuttuu, joku 4 puuttuu tosta. Sitten meillä on Oolandia, Mafia iskee, Zombien verikosto oli tuolla rankkuushyllyssä. Ja sit tietysti, ai saakeli, ai että, meillä on Eldoradot, perkele, Eldorado ja Videotime. Nää on kyllä upea collection. Siinä on Eldoradoa vieläkin siinä. Sitten meillä on vähän halvempaan tätä Star Wars 3. Sitten meillä on LM Mediat on siinä. Sitten meillä on Avco Embassy on siinä. Hieno kokoelma sekin. Ja siellä ylhäällä on noita myyntikasetteja. Mulla on yksi idea, mitä mä teen tässä joku päivä sitten. Niin mä järjestelen vähän ylähyllyä uuteen uskoon. Ja sittenhän meillä on Nordicit tässä loppuun. Vähäisempänä, ei vaan siis viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä. Nordicin Rainbowta on siinä ja sitten tässä on tätä musta N-Nordickia ja sitten näitä tämmösiä
Muuten vaan nordikkeja sitten. Täältä on kaikkia hyviä vilmejä on siinäkin. Ja sitten tietysti oma juttuunsa on tämä sateenkaarihylly. Ja Terminaattorikin vartioi sitten tätä kallisarvoisinta sateenkaarihyllyä. Siinä sitä mannaa löytyy, jos kuulkaas niin kuin semmoista sateenkaarta mielihalajaa. Se oli tässä mun kämpän täällä niin sanotusti itäsiipi. Oi, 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 oi. Oi, oi,